On taas yrittäjän päivä ja Intotalo tapansa mukaisesti valitsee kyseisenä päivänä omassa valmennusverkostossa olevilta henkilöitä vuoden yritysjohtajan. Ja tänä vuonna kyseinen valinta kohdistuu henkilöön, joka on omalla pitkäjänteisellä kehittämisellään päässyt mukaan kansainvälisesti erittäin arvostettua laadukkaaseen valmennusohjelmaan. Ja tänä vuonna vuoden yritysjohtajaksi Intotalolla valitaan Mervi Kemppainen. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Kiitos. Kiitos. Ai, olen ihan häkeltynyt. Sitten kameralle lyhyt kommentti. Miltä nyt Mervi tuntuu? No erittäin häkeltyneeltä. En ole sitten tämmöistä ehkä odottanut, enkä uskonut. Mutta iso kiitos. Oot se ansainnut. Kiitos paljon. Oot se ansainnut. Ja niin kuin mä tuossa sanoin jo aikaisemmin, niin Intotalo on ollut ei pelkästään kouluttaja, vaan myöskin valmentaja minulle koko minun tämänhetkisen urani ajan. Ja mä toivon, että se jatkuu edelleenkin se suhde sitten siellä, mihin ikinä meidän tiemme sitten johtaakaan. Mahtavaa. Onneksi olkoon. Hyvä. Onneksi olkoon. Kiitos. Hyvä.